No niin, minun nimeni on Markku Kasala ja olen osaamisalaa vastaavana kaivosalalla ja olen myös päätoiminen tuntiopettaja. Tarjotaan yrityksille aika paljon panostajakursseja. Panostajakurssit ovat, niistä on yleensä pulaa ja ne yleensä niiden ajankohta on helmikuussa ja ne kestää 8 viikkoa. Lisäksi me järjestetään aina tarvittaessa labrakursseja, muun muassa näytteenottoa, jonkun verran analysointipalvelua ja sitten kiviainestestejä. Ja varsinkin juniorikaivokset niin haluavat tehdä pientä näytteenottoa ja sitä ollaan tehty sitten pientä maksua vastaan. Kaivosalalta löytyy laitteistoa. Meillä on minipilotrikastamo, eli pienessä mittakaavassa olevat murskauslaitteet, vaahdotus, tärypöytä, spiraalirikastamo. Ja sillä voidaan ajaa erilaisia pieniä koe-eriä eri malmityypeille. Lisäksi meillä tässä kiviaineslabrasta löytyy seula-analyysimenetelmät, kivenmurskaus, meillä on planetaarimylly, ilmasuihkuseula ja tässä voidaan valmistaa sitten kiviaineita muun muassa vaikka soramonttujen tarpeisiin. Simulaattoreilla voidaan opettaa kaivinkoneen käytön perusteita avolouhosporasimulaattorilla sekä tunneliporasimulaattorilla. Ja nämä ovat aika välttämättömiä laitteita ennen kuin, eikä sitä oikein voi sitä ennen harjoitella muuta kuin liveenä siellä paikan päällä. Nämä on aika suosittuja. Ja yrityksille niin me voimme räätälöidä teille erilaisia rikastuskursseja laboratoriossa, näytteenottoa ja myös meillä seuraava panostajakurssi alkaa helmikuussa. Jos on tarvetta panostajille, niin olkaa yhteydessä ja katsokaa tästä linkistä, koska tarkemmat ajat ja opettajat. Kiitoksia.